This is my journey getting the strongest weapon in the server and getting an extra heart. Mä oon oikeastaan jäätävä stakkede. Joo, miksi musta tuntuu, että mun prosessorin ei kuuluisi olla 60-asteinen, kun mulla on 150 euron jäähdytysjärjestelmä. Kaikki on mahdollista. At this point of the video, I'd like you to help out me and sub to me. Thank you. Finally, I am in space. It's time now to get the hacked sword and the extra heart. Oikees Väinö, jumalauta. Väinö. Hei. Väinö. Danke. Mikä jätkä? Now it's time to enchant the sword. Itse mä saan pelkästään sharpnessia. Onks mulla unbreakingia? Mulla on fire attack. Joo, mulla on unbreakingia. Mä saan sharpness veen tähän kuitenkin 16. Eikö mä ehkä hommaan tähän?